Hello! Ja tervetuloa jälleen taas jokisen kummalliseen maailmaan. Tällä hetkellä ei just syöty, vaan syödään. Kattilasta on vähän kiirusta ja tuollaista riisiä ja tonnikalaa ja on siellä vähän ketsuppiakin. Ei ole taas vähän aikaa kuulunut mitään. Ei oikein ollut mitään sanottavaa, kun ne reenit on mitä on ja tää nyt on vähän tätä tän käden kanssa, mutta nyt käytiin kuvassa ja homma siinä mielessä erittäin positiivista, että ei se ole mitään mennyt rikki. Tai siis rikki ja rikki, mutta että siellä ei ole mitään lähtenyt irti, siellä on pieni repeämä ja se saadaan kondikseen ihan ajan kanssa, mitään ei tarvitse leikata ja näin poispäin. Sitten tulee kulma entistä ehompi. Vitsi, tää on kuumaa. Mikä taas sitten tarkoittaa sitä, että Alluhan tulee taas jossain vaiheessa katkomaan monen pojan unelmia siellä palkintopolleilla. No ei nyt liian. Tuun ottaa uudestaan kisaa kyllä ja saatte sitten selvää. Eli siis hommaa ruvetaan rakentaa sitten kun se on mahdollista, mutta nyt niin kauan kun vähänkään tuntuu kipeätä, niin antaa sen olla rauhassa ja nuolla haavat kunnolla ja tulla entistä ehompana takaisin. En ole aktiiviurani aikana ollut näin kauan ikinä penkkaamatta. Edes jotain punnerukseen liittyvää on aina jotain kuitenkin tehnyt, mutta nyt en ole tehnyt mitään ja en kyllä varmaan teekään. Ehkä. Siitä tulee sitten asia, kun se homma menee eteenpäin. Ja dietti jatkuu, on jatkunut koko aika, ihan ok, vauhdilla mennään. 93,6 taitaa olla viimeisin puntaripaino, vai 92,8. Anyway, tapauksessa on läskiä lähtenyt ja tulee lähteä edelleenkin, pikkuhiljaa. Välillä on vähän ollut kyllä tosi kovia nälkiäkin, mutta ei mitään järkyttäviä. On koittanut silleen niin kuin pitää itteni aika hyvässä kiireessä koko ajan, niin ei kerkeä sit pahemmin tunnustuneen nälkää. Reenannut kuitenkin 3-5 kertaa viikossa. Ja aika lailla nyt oikeastaan mitään muuta pysty tekemään kuin tästä bodyreeniä ja voidin ruokaa. Ei tämä tietty ruoka oikeasti mitään hirveän pahaa ole. Tätä on liian vähän. Kattila alkaa tulla tyhjästä. Anteeksi tällainen vulgaarimäinen syöntihetkeni tässä teidän kanssanne. Pepsiä, mutta tietenkin maksia. Vähän huiska päälle, niin hyvä on. Työpäivä melkein pulkassa ja päivän hiilarit tuli otettu oikeastaan siinä. Ennen reeniä vedetään tollanen setti. Reeni aikana sitten juon hiilareita. Mutta sitten ei enää hiilareita tukkaa. Oi vitsi, olipas siihen hapokasta. Joo. Olisi ihan makeata vähän reenata tai kuvata reenejä, mut kun on niin hiton sellaista himpulimaista tuo reeni, kyllä täytyy myöntää, kun ei pysty painoa käyttää oikein missään. Ja sellaisia järkyttävän pitkiä, tai no pitkiä 10-15 väliä toistoja, mutta settejä tulee tosi paljon ja
toisto määriä lukuisesti niin tosi paljon. Lahteen tuun käymään. En olisi tullutkaan muuten, mutta vähän kaksi kärpästä yhdellä iskulla, että tuut siikaa sinne yhden pirssiin, mikä kiinnostaa siinä, ja katsotaan, jos siitä saataisiin sitten uudet wheelsit alle. Mutta jos meikäläisen nassua näkyy siellä Lahdessa, niin tulkaa ihmis höpisee ja näin pois päin. En ole siellä hirveän kauaa kylläkään ja tuskin tuun katsomaan niitä kisojakaan, että mä tuun oikeastaan siihen messualueelle vähän pyörimään ja that's it. Se on vähän tällainen tylsä kaveri kyllä. Hienoa se siinä oikeasti on se, että leikkaukselta säästyttiin ja positiivista valoa näkyy tunnelin päässä, tosin kaukana vielä. Harmittaa hitosti, että niinku tämän vuoden MM-kisat nyt meni ohi suun. Mut sillä ei oikeastaan voi mitään. Näin se vaan menee. Ja tietysti jos oikeasti hitosti rupisi hutiloimaan, niin olisahan noin GPA nää MM-kisat Suomessa joulukuussa. Mutta ei nyt lähdetä haukkaan mitään paloja kakusta ennen kuin tiedetään missä mennään. Elämä muuten mallillaan. Kiirettä pitää, duunia riittää ja muutenkin ihan ok. Pikkasen niiskuttelen nenää, kun vähän flunssa koittaa tulla ja koitan tässä nyt sitten vähän pysyä terveenä ja syödä paljon vitamiineja, mutta eipä toi näitä oikein auttava sekään. Mitäs tässä tämän kummempia? Tänään olisi rintareeni mukana, treenaan ojentajat sitten ja mikäli sikäli mä saan nyt jonkun houkuteltua, niin saadaan ehkä jotain kondiskuvia otettu, mä pistän niitä blogiin. Niin näette vähän, että missä mennään. Ukko sen kun vaan pienenee ja no, mutta ei se mitään, kato kun ukko pienenee, niin toivottavasti sieltä jostain nilan alta paljastuu ehkä jotain jäljellä olevia musklejakin. Toivottavasti. Alle 90 tulee olemaan seuraavat kisat ja matka on vielä sinne alle 90, että painoa tullaan pitämään nyt sitten kurissa. En yli 95 yli aamupaino, en halua painaa, että sitten vaan jätetään ne suuret lihakset toisten ihmisten kontolle. Eipä tässä. Moni kyselee hirveästi. Tai no monia, mutta usein saa kysymyksiä silleen, että miksi mä enää blokkailen niin paljon. Näitä videoblogeja myöskin tein niin paljon. Tuntuu vähän, että se mikä se juttu on se punnertaminen. Ja se sellainen niinku, en mä sano, että mä osaan sen tehdä, mutta sen takia te vissiin tujutatte meikäläistä. Tuosta tyhjäpäivästä hömppää, niin toki näitä fiiliksiä ja kuulumisia on ihan mukava kertoa näinkin, mutta että jos niitä alkaisi tulla taas joka päivä, mitä tuli silloin yhteen aikaan, niin ei ole oikein sanottavaa. Treeniä ruven kuvaamaan heti kun alkaa taas. Ole paikat siinä kunnossa, että saadaan ehkä vähän enemmän kuin pelkästään se 60 kiloa rautaa tankoon. Ja no tähän tietysti nyt merkitsee sitä, että mulla jäi ne yhdet MM-kisat nyt haaveeksi, mikä tämän vuoden MM-kisat oli, mitkä mun piti käydä. Ensi vuonna alun mukana. Ei se mitään. Toivottavasti vaan paikat pysyy taas edes vähän aikaa hyvänä, ennen kuin ne ripsahtaa totaalisesti. Mä oon joskus saanut pahoja uniakin ihan siitä, että toi rinta repee tai jotain sen sellaista tosi paha loukkaantuminen tulee ja kaikki on sen jälkeen päin vittuu suoraan sanottuna. Näin se vaan on. Toisaalta se on niin monelle mun kaverille ja omaan kisoissa niin monta rintarevähdystä kautta repeämistä nähnyt, että se on ihan niin kuin tuossa nurkan takana. Melkein joka kerta kun kisoihin menee, niin ajattelee kädet
kosteena, hikisenä, että mitä täällä tulee tapahtua. Että lähteekö täältä niin kuin mitalikourassa vai lähteekö tästä lasarettiin. Että... Ei se ole niin ihanaa. Aina ainakaan. Tosi se korvaa kyllä sitten kaiken sen, kun sinne pääsee nostamaan ja kisat menee hyvin ja ihmiset on iloisia. Siellä on kova ääni ja magnesium pölisee ja leuko on nöyryytetty. Oliko tässä kisafiiliksiä tarpeeksi? No ei mitään. Hei, tässä oli tämän hetkiset kuulumiset tällä kertaa. Näitä tulee varmasti taas jatkossa vähän lisää. En ole kokeillut dippipunnerusta, just kun sanoin, että en hittolainen punnera yhtään mitään, pälä. Mutta ehkäpä jos kokeilisinkin dippipunnerusta, jos kestäisi. Se on kumma juttu, kun alkaa tulla melkein vierotusoireita, kun ei pääse punnertamaan mitään. Punnertajan elämä. Tätä se varmaan on. Varmaan sitten, kun ei enää pysty punnertamaan enää ollenkaan ja on niin paikat paskana ja lopettanut tämän koko homman, niin sitten punnerilla enää vaan makuuhuoneen puolella, toivottavasti. Joku kirjoittaa mulle Facebookissa. Hei, ollaan kuulolla. Tää pistetään tubiin, kun mä tuun tänään reeniltä. En tiedä, menenkö Kirkkonummen liikuntakeskukseen vai menenkö tuonne Meijerille. Who knows, I don't. Mutta hei, pistäkää hei, kun näette tämän videon, niin pistäkää ihmiset kommenttia, että ootte sitten lukenut meikäläisen kolumnia ja mitä te olette tykännyt siitä. Se on ihan mielenkiintoista ja tälle interaktiivisesti ihan mukava kuulla, mistä te haluaisitte meikäläisen kirjoittavan. Se voi olla ihan tälleen makea suorittaa. Jos on jonkun hyvän aiheen, mistä ihmiset haluaa kuulla meikäläisen puhuvan, kirjoittavan. Se on aika silleen, mähän olen kertonut siellä aika avoimesti kaiken näköisiä asioita, niin siellä ei tarvii hirveästi sitten pitää sensuuria päällä. Mutta muutenkaan, ihan mistä tahansa. Katsotaan, jos löytyy joku kiva aihe, niin kirjoitetaan siitä vähän Allun fiiliksiä ja Allun näkemyksiä. See you next time!